kun huhupuheiden mukaan tällä mestaruuspokalilla, mikä, mikä nuorten MM-kisoissa jaetaan, niin sillä on kuulemma jonkunnäköinen rooli muutaman päivän ikäisen, siis nyt muutaman päivän ikäisen lapsesi ristiäisessä tässä tulevaisuudessa. Onko väitteessä mitään perää? No kyllä mä ajattelin, että ei, eihän toi aika sillä että jos kerran se tuli, niin ei nyt ei olla, ei olla... Päivää vielä mietitty, että mikä se nyt ihan tarkalleen on, mutta kyllä mä ajattelin, että kyllä se on ihan hyvä, kastemalia, että ei, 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 nyt sen parempaa, parempaa, parempaa pokalioa, kun kävi näin, niin nythän se on, sitä voi hyvin käyttää. Että onhan sitä käytetty kaiken näköisiä ollut ennen, niin ihan hyvä. Eli ajattelit käyttää kastemalina tätä? Kyllä, kyllä. Vaikka tästä joku voi ottaa herneen nokkaa, mutta Se on hänen nokka. Niin, se on. meidän perhe, mä elänyt jääkiekkoon ja pojasta, no katsotaan tuleeko pojasta kiekkoilija, mutta onhan se aika hieno, sitten mietitään tarinana jälkikäteen, että kun hän on, hän on 18 tai muu, niin on se aika makea, makea juttu. Mitäs muuten tässä jääkiekon nuorten kisojen huumassa, kun samaan aikaan tosiaan tässä itsellesi tapahtuu tällainen eh, todella iloinen perhetapahtuma, eli kisojen aikana eh, sait sai poika vauvan, niin minkälaisen erityisen elementin päävalmentajalle tämä kisojen aikana toi? No on, me, me, oltiin me juteltu onneksi vaimon kautta, ja sitten vaimon tiesi, että oli kaikki muuten oli niin kuin hyvin. Niin se Niitä oli ei si tullut yllätyksenä. Ei, ei, joo. Joo, ei, ei, ei mutta olihan siinä niinku kuin tapa, kun synnytys käynnissä, kun mä tiesin aikana, että synnytys on käynnissä, niin kyllähän se pieni lisämomentin tuohon tuo, että, että kaikki, kaikki, on varmasti mennyt hyvin ja muuta, että, että se oli, No on se aika emotionaalinen tila. No, siinä on, mutta sitten vaan pitää pystyä, itse pitää pystyä käsittelemään. sitä, täytyy olla, että pitää pystyä käsittelemään eri, erilaisia. No missä kohtaa, jos se kesken pelin oli jo tavallaan käynnissä, niin missä kohtaa lapsi syntyi maailmaa? Kun tästä ei ollut mitään puhetta, että missä kohtaa ja minkälainen tilanne oli menossa. Olisiko mä, osin... <coughs> Olis, mä media, kävin sen mediapressipelin jälkeen ja sitten ei en saanut enää heti jälkeen, en saanut kiinni. Mikä siellä, niin olisiko semmoinen puol, puoli tuntia, 45 minuuttia sen pelin jälkeen, niin syntyi. Okei. Ja siis joo. mikä, mikä peli tämä nyt? Se Kanada-peli. Kanada-peli, joo. No niin. joo. Okei. Okay. Ajankohtaista asennetta arkiaamuihin. Harri Moisio ja Kim Sainio. Radio Rockin korporaatio.